Tiedättekö, mistä minun nimeni tulee? Koska sä oot yhtä puupää. Aivan oikein. Oletteko koskaan nähnyt taloa, missä ei ole savupiippua? Oon nähnyt. Eilen oli sellainen. Aivan oikein. Niitä ei ole paljon, mutta niitä on vähän. Ja se tarkoittaa sitä, että jos ei ole savupiippua, niin mistä joulupukki kulkee sisälle? Ikkunasta. Ovesta. Ikkunasta ehkä, mutta ikkunat ovat usein kiinni. Ovesta. Ovesta. Ja joulupukilla on niin pehmoiset kädet. Ja kun joulupukki kolkuttaa näin, ei kukaan kuule. Ja kukaan ei avaa. Siksi minun tärkein tehtäväni on, sen lisäksi, että kurkistelen ikkunoista, minä kolkutan päähäni. Tai sitten pukki kolkuttaa tähän päähän. Ja siitä kaikuu niin kova ääni, että kyllä sitten kaikki kuulevat, että nyt joku on ovella. Tanssitaanko puupää laulu? Hienoa!